Tässä Jami Koperin häkkiradiolla. Me ollaan täällä teatterifoorumissa, missä on historiallinen Primates Grappling-turnaus alkamassa ihan kohta. Täällä on puitteet kunnossa, tuossa näkyy vähän kaaviota, 8 miehen turnaus alkamassa ja kohta sitten tuossa päästään vauhtia. Muutama superfightikin nähdään tänään. Mulla on otettu tähän mun seuraksi konsultiksi Ville Heikkonen, mies, joka tietää kaiken grapplingista. Lähdetään katsoa vähän tuonne, minkä näköistä tuolla matolla on. No niin, nyt ollaan tässä paikan päällä, ihan kohta alkaa matsit, niin milläs mielillä ollaan? Hyvä fiilis. Tehdään tällaista jujutsu-historiaa tässä, niin kaikki on hienoa. Täällä on puitteet tosi hienot ja loppuun myyty. Mitäs tuntuu tää yleisömäärä? Ihan sikamakeet. Saadaan tämmönen klubimainen tunnelma jujutsu-turnaukseen. Porukka on fiiliksis, ottelijat fiiliksis, mä oon fiiliksis. Kaikki tykkää. Mä uskon, että tästä tulee ikimuistona ilta. Saako kysyä, mitä odotat eniten? En mä osaa sanoa. Mä haluan räjähtävää jujutsua, sitä mitä jengi haluaa katsoa. Että nyt painetaan täysin. Kiitoksia. Kiitos. No niin, ja tästä nyt tarjotaan sinne kotikatsomoille jotain harvinaista. Eli tältä tää nyt näyttää ottelijan silmin. Eli siellä näyttää olevan paljon ihmisiä odottamassa. Mahtavasti yleisöä. Ja kyllä puitteet kunnossa, ei voi muuta sanoa, kun hetkeen on tässä vaiheessa 15 minuuttia. Eli itselläkin alkaa tässä jännitys kohomaan, mutta tosissaan kohta päästään rytisemään.
nostakaa kätenne ylös. Ja Raimo Postiin paletosuu sit Lahti. Niin mä sain tästä ensimmäisen superfight-ottelijat paikalle. Siinä pyöritti aika kauan. Minkälaisia ajatuksia herätti? Kysytään vasta vaikka voittajalta Tero Pyylänmäeltä. Joo, kova oli ja tätä mä etukäteen pelkäsinkin tai en pelännyt, ajattelinkin. Jessen kai jonkin verran reenailu, en ole ikinä kisoissa ottanut, mutta reenissä kyllä on tuntunut, että mies on kova ja tämmönen. Kehotan nyt vielä sen verran, että kuitenkin näistä uusista suomalaisista kisailijoista varmaan niin just ihan parhaimmasta päästä ja tämmönen nouseva tähti Suomen skenessä, että kyllä oli kova vääntö, että olisiko sitä 16 minsaa kestänyt ja mä siinä 10 minsan painin jälkeen kyllä niinku rupes olla jo takki aika tyhjä, että en sen jälkeen laskenut minuutteja paljon, enkä oikein kuullutkaan paljon jäljellä, että siinä sitten tuli kauhean väännön jälkeen semmonen heel hookki kaivettua kuitenkin viimeisillä höyryillä melkein, että niin, onneksi tuli mun kannalta, että tuntui pahalta siinä kohtaa kyllä jo. No, mitä siellä, minkälaisia ajatuksia sussa toi tosi pitkä vääntö herätti? Kyllä se oli kyllä hienoa, ihan törkeä hienoa. Mä ihan koska vaan lähtisin uudestaan. Kuitenkin kauan ollut huipulta Erokin, tosi kauan ja voittanut Euroopan mestaruksia ja Suomen mestaruksia ja mitä vaan kaikkea. Ollaan tosiaan treenattu Tampereella jonkun verran yhdessä ja aina se on yhtä vaikea. Ei se. Koitin vähän siihen alkuun, että jos olisi hiukan Teroa pois omasta pelistä, lähdin heti hyppiä Kimuraa ja tuommoisen, vähän koitin hyppiä triangelia ja tällaista, mutta eihän vanha kettu ihan niin helpolla yllätetä. Että sitten se ei sit 50-50 jää siihen heel hookkiin ja pitää kiittää sen verran, että ei vääntänyt heti ylittä, kun oli sauma. Se oli kyllä niin kireä, että en mä kerran taputtaa kunnolla, että uusin vaan. Joo, Tero, sulla oli tossa ihan hyvä kannatus mukana. Pakko kysyä, mikä sitä oli tää terotus? En tiedä, mikä se oli. Se tuli joku extempore Heikille terveisiä. Se keksii tämmösiä juttuja, kun on ottanut pari hiivasta alle siihen. Niin. Se oli sen verran hyvä, että kannattaa kyllä lanseerata. Joo, pitää selvästikin nyt lanseerata. Että. Mitä se itseksi tuossa yhtään seurata, tälleen kummallekin kysymys, näitä aikaisempia, mitä tuossa oli turnausotteluita? No sillai huonosti, jonkin verran olisi ollut mukava katsoa enemmänkin, että alun perinhän mä olin tänne tulossa ihan katsomaan, mutta sitten tuli tää X-Tempore Superfight. Alun perin tuntui, että olisi kiva ollut päästä kattoon kerrankin tällä niin yleisön tämmöistä hienoa tapahtumaa, mutta tuossa nyt vähän pystyi kulman takaa kuikuilemaan, mutta ei mitään semmoista kokonaiskuvaa oikein kyllä saanut matseista kieltämättä. Oli vähän niinku yleisön huutojen varassa, tai aina kun yleisö rupesi huutoa, niin tuli taas vähän tarkemmin katsoa, että mitä oli tapahtunut. Että. Joo, ihan sama, että tossa aina kun joku huuto kuului, niin piti katsoa, että missä rullaillaan, mutta koitti keskittyä vähän siihen omaa lämpöön ja sama, meillä oli sama tilanne molemmille, että pari viikon varoitusajalla
lähettiin. Olisi ensin, niin kuin tuntuu, että olisi kiva olla katsomassakin, mutta kyllä mieluummin ottelen silti ihan koska vaan, ettei se. Jos esimerkiksi lähtee jonkin normiin kisoihin, kun sä oot aina ottelee siitä, mutta ei se siellä helpompaa katsella, jos omat ottelee. Mutta täällä olisi eroa, koska kukaan oma ei olisi otellut, niin olisi voinut vaan ottaa vähän kaljaa ja katsella matseja, mutta kyllä se näinkin menee. No nyt se on ohi se matsi, niin nyt varmaan sit päästä katsomaan tonne ja nautiskelemaan illasta. Joo, täytyisi vielä Poria ajaa tänään, mutta kyllä tää loppuun asti ollaan ehdottomasti. Joo, sama juttu jo. Meillä on onneksi tää kannatuspussi, millä mä pääsen takaisinpäin, niin siellä pystyy kans vähän vielä juhlistamaan ja onnitteleen itseään ja toisiamme. Selvä, kiitoksia teille paljon. Mä löysin tässä Gregor Forsellin onnittelut mustasta vyöstä. Kiitos paljon. Kuinka hienolta se tuntuu? No niin kuin tuossa kuulitte varmaan, kun piti sanoa jotain, niin on herkkä hetki niin sanotusti, kun on 14 vuotta tehnyt lajin eteen duunia ja nyt se palkitaan näin, niin tosi hieno. Ei pakko kysyä, tuossa kun nähtiin sut ottelemassa, sulla oli valkoinen kii päällä ja nyt musta, niin mikäs tässä on takana? Siinä kävi niin, että se mun vastustaja eli Antti Mannila niin loukkasi polveensa siinä, kun se lähti hakemaan mulle jalkalukkua ja mä hain sillä, niin siinä pyörähdyksessä niin polvi meni rikki, niin mulle aukesi paikka sitten seuraavalle kierrokselle, niin mennään tappelemaan siitä. Okei, kerros vähän siitä matchista, minkälaisia muistikuvia sulla jäi siitä? Se oli aika tiukkaa vääntöä. Siis tosi vahva kaveri, että mä en päässyt niinku irti otteista, että sen takia mä en päässyt omalle alueelle juuri ollenkaan. Että mä pystyin blokkaamaan sen jutut, mutta juuri sen enempää en pystynyt tekemään, kun joka paikka oli tiukasti kiinni. Pakko kysyä, että vaikuttiko toi, kun sait tietää tuosta mustasta vyöstä vähän ennen tuota matsia, niin vaikuttiko se siihen keskittymiseen? No aluksi ehkä hetken, mutta kyllä sitten kun mä oon tuolla matolla, niin en mä vyön värillä ei ole silloin enää merkitystä, vaan silloin tehdään se mitä osataan parhaiten. Ei mitään muuta kuin tsemppiä jatkoon. Kiitos paljon. Thank you.
olette valitettavaan. Lääkäri! And the winner of the super fight, Marcelo Bernardo. No niin, löydettiin täältä kokkit ja Tomi Björkin. Mitäs sä täällä teet, hei? Mä otin vapaa-illa. Mä oon just avaamassa viikon päästä ravintolaan, mutta remppajat lähti lauantain viettoon, niin mä päätin, että mä lähden itsekin. Ja, oli tällä mahdollisuus tulla katsoa näitä. Ja me emme tiedä. Siis tää on ihan superhieno tapahtuma tähän mennessä jo ja hyvä tovapailta. Sulta tunnetaan myös kokkiuden lisäksi grapprenina, että tykkäät BJ:stä, niin mitä sä oot taas tapahtumasta, että tämmönen Suomeen tuotu, mitä mieltä oot? Siis aika iso nimi ja siis sehän jokainen tietää, että Suomessa on taso ihan superhieno ja niin kuin tosi kova. En mä tiedä, tossa on hieno vaan katsoa silleen, että itse jos olisi tuolla matolla, niin olisi 10 sekunnin väliin taputtanut vaan, että ei upeita äijiä ja niinku, tosi hienoa tekniikkaa ja tosi niinku viihdyttäviä ollut, että toi pelkkä lopetusjuttu niin toimii mun mielestä aika hyvin kanssa, että jengi ei liikaa mieti niitä pisteitä, että tavallaan se on katsojalle viihdyttävää, ehkä tajuu enemmän siitä, niinku, myöskin siitä lajista ja itselle tulee sellainen fiilis, että näkee niin paljon enemmän koko ajan silleen, mitä voisi oppia ja mitä voisi tehdä eri lailla. Mitäs mieltä tästä meidän finaalista Gregor Forsell vastaan Max Lindblad? Tässä on Suomi-Ruotsi-asetelma. Niin, kyllähän tästä tuli heti sellainen paha fiilis tuossa noin äskeisen matsin jälkeen, että finaali meni taas Suomi-Ruotsi-meininki. Olisi toisaalta ollut hauska nähdä posti myöskin siellä finaalissa, mutta en mä tiedä, ihan ansaittu. Max on kova EM:ssä, mä katsoin jotain YouTube-pätkiä ja aika kova äijä kyllä, että niinku kova vääntää purppura niinku tasaiseksi. Tai vielä on purppura päällä, niin aikamoisia juttuja tekee kyllä. Mutta sehän on hienoa tässä lajissa, että on hyviä päiviä ja huonoja päiviä. Se on ihan samalla kuin keittiössäkin, niin on hyvät päivät ja huonot päivät. Ja väli pärjää, väli menee vähän vituiksi. Mutta aika niinku intensiivinenhän tää on tää tilanne. Tuli just, mä sanoin tuossa jätkille tuossa pöydässä, että tulee vähän niinku kumiteen mieleen. Se on tietenkin Van Dammen fiilis, että sulla on niinku tossa toi otteluasetelma ja yleisö on niinku näin lähellä ja tää on siis, tää on vittu aivan superhieno fiilis. Ja loppukysymys, mitä mieltä toi tosta Gregor Forsellin mustasta vyöstä? No se on, siinä tuli jo vähän tippalinssi, että se on joka pojan unelma ja itse harrastanut kamppailua ja 94 lähtien ja erittäin alussa vielä, että katsotaan nyt kun saadaan noin ravintolat tehty, niin ehkä mäkin pääsen kamppailemaan joskus, että et se on se oma unelma kanssa, että kyllä se aina niinku tulee sellainen oma tippalinssi, aina kun joku saa sen, niin tulee sellainen hyvä fiilis, että vitsi, että on saavuttanut oikeasti jotain ja itse mä oon alkutaipaleessa vasta, että onnea vaan hänelle ja tehnyt varmaan hienoa duunia ja varmasti jatkaa sitä. Muutako hauskaa illan jatkaa sulle? Samoin. Thank you.
mä oon silti omasta mielestä voittaja tänään tämän takia. Tämä turnaus sovittiin aikoja sitten, painoraja on se 75. Totta kai tällaiseen hieno juttu lähtee aina mukaan. Kiitos Mikko ja team Makako Branko. Mä tiesin, että meillä on kaksi siinä turnauksessa, ketkä on kaikkia muita paljon pienempi. Ei se haittaa, pitää lähteä tekemään sitä, mitä tulee sydämestä. Ihan sama, miten isoja kundeja sieltä tulee vastaan, aina mennään ottaa matsiin. Ja sitä mä haluan kertoa niille, ketkä on salilla ja aina haluan vaan sparrata pienempiä kanssa, niin tapelkaa niiden isojakin kanssa. Sitten vielä kiitän vielä tyttöystäväni Sessi. Se on jaksanut katsoa tätä meikäläisen touhuun tästä vuosien mittaan. Mä en ole ikinä himassa, mä aina menossa muilla saleilla ja omalla saleilla. Ja haluan jeesata tässä niin paljon, kun vielä näin vanha mies jaksaa ja pystyy. Niin jos on kiinnostusta, niin tulkaa ihmeessä Porvooseen meidän saleille painiin ja pidetään hauskaa. Siitä kaikki. Lörtti tästä turnauksen voittaa Max Lindblad. Max, 3 wins, which was your toughest fight? I think the first fight was the toughest because I had to go the whole fight with the guy. So it was 10 minutes. And I didn't know if I would win the match because I don't think I was so close to the submission. But the referee gave me the decision and I was happy for that. What did you think about the tournament in the whole? Very professional. They found really good guys to fight, and I think it's a good idea to mix the purple belts and black belts all together, even brown belts. How happy are you that you won? I'm so happy. Yeah, now I'm gonna be able to pay my rent. Are you willing to come back if they have another one? Yeah, sure, for sure. Congratulations. Thank you.
No niin, nyt meillä on todellinen kunnia, saatiin Mr. Boogeyman D. Lister paikalle. Mr. Lister, thank you for this interview. You won you just fought super fight against Janne-Pekka Pietiläinen. How did you tell us a little bit about the fight? Oh, you know, what sorry. I just expanded my lungs right now. Well, I'll tell you what, it's very similar to the Abu Dhabi combat rules, but no points, which I like a lot. That means that both of us went for submissions that maybe would have cost points normally. I went for several they missed, he went for several they missed. It was a good match, you know. And one thing that you kind of have to be born with is, you know, strong, flexible joints. He has them. I also have them. So we were playing around. It was a fun match. It was not an easy match. It was a hard match, but it was a fun match. That's a good to have. How did you feel about the atmosphere with the crowd so close by? Yeah, I'm used to it when I was younger. That was more common. When I started fighting in UFC and stuff, the crowd was more distant. You could hear them. But when I was much younger, the crowd would even, like, you'd hit their leg when you fell out of the lines. You'd be touching people's legs or their arms or something. So it's normal for me. It's been a long time, but it's nothing new for me. So, yeah. So you've been out in Finland now one day. How are you liking it here? I like it. Very clean country. Colder than California, but no problem. I've been all around the world. Clean country, people seem so far, well, only been here one day, but people seem pretty courteous. I speak several languages, but I don't understand anything in Finnish, so that's going to be a new challenge for me. I'm used to speaking like Portuguese, Spanish, French, stuff like this, but Finnish, I know. How do you say yes? Kyllä. Kyllä. That's a bad word in some languages, by the way. Okay, so at least I know one word now. Hard to relate language-wise, but culture-wise seems so far pretty cool. So, is it true that you're staying here 1 week? Yeah, I'm going to Tampere for 1 week. Do a work camp, actually with Janne. He's going to be there, and the school up there is going to be just a work training camp. I'll be there for 7 days, then I go to Belgium for 6 days, and then I go back to San Diego, California, my home. So, yeah, you have the Metamorphosis coming up. Then I have 2 weeks to train there, and then a Metamorphosis event against Renato Sobral from Brazil. Very tough guy. I look forward to that as well, you know. Well, good luck in that, and thanks for the interview. No niin, saatiin täältä Superfightin toinen osapuoli, Anna-Pekka Pietiläinen. Mitäs D. Lister, miltäs tuntuu tuolla matossa? Harva meistä kuolevaisista saa kokea tämmöisen legendan kaottelun, niin kerro meille vähän, miltä se tuntui siellä olla. No, kyllähän hän on niinku maailman huippu, ja kyllä sen niinku huomasi otteista, että kyllähän niinku tosi taitava, isoksi kaveriksi tosi tekninen, paini tosi teknisesti, tarkasti. Et kyllä ihan maineensa veronen kaveri oli. Että. Matsi meni täydet ajat, niin tuntuiko missään vaiheessa, että olisi ollut semmoista hätää? No, hätä on aina vähän suhteellista, että niin kauan kun pääsee lukosta karkuun, niin eihän se ollut sitten lähelläkään. Mutta kyllähän hänellä niinku muutama varsin hyvä yritys oli, lähinnä jalkalukkoyritykset oli semmoisia, että kyllä niissä niin kuin sai ihan kaikkensa antaa, että pois pääsi. Että kyllä ei siinä missään tapauksessa niin kuin helpolla päässyt. Että. Ootko ihan tyytyväinen omaan suoritukseen kuitenkin? No en, koska jos on tyytyväinen häviö, niin silloin voi jäädä himaan. No tottahan tietysti on. Matsin jälkeen puhuit vähän kummia jotain, tuommoista saattaisi olla jotain lopettamisesta, oli tuommoista puhetta, niin mitäs juttu se oli? No, tähän mä ehkä joudun sillä tylsästi toteamaan, että minkä kirjoitin, sen kirjoitin. Haluan korostaa, että jos tää oli viimeinen matsi, niin tän hienompaa tapaa lähteä ulos mä en voi kuvitella, että that's about it. No, kysytään vielä tästä tapahtumasta tähän loppuun, että mitäs mieltä sä oot nyt, Prima, tässä on ohi, tää oli ainakin omasta mielestä tosi mahtava kokemus. Miten sä koit tän? No, kyllähän mulla vähän on tietysti semmoista lukkarirakkautta tähän koko lajiin ja tämän niin kuin lajin kehityskaareen Suomessa ja näin, että voi olla, että mä oon pikkusen jäävi sitä arvioimaan ihan objektiivisesti, mutta mun kulmasta katsottuna tämä ilta oli ihan niin kuin superhieno, tosi hienoja matseja. Mielestäni jokainen matsi oli mun mielestä hieno. Yleisö oli tupa täynnä, yleisö eli mukana ja nähtiin tosi niin kuin yllättäviä käänteitä ja näin, niin mun mielestä tämä ilta oli ihan täys napakymppi. Vielä nopeasti yksi juttu. Mitäs kommentit Gregor Forsell sai mustan vyön, miltä näin tuntui susta?
No jos mä yhteen sanaan tiivistän, niin sanon, että vihdoinkin. Se kyllä oli jo aikakin. Siihen on hyvä lopettaa.